lasku. 5, 4, 3, 2, 1, go! No oli vähän asenne, että pitää lähteä näyttää näille vieraille, että kuinka täällä juostaa. Ja lähin ihan liian kovaa tuo alue, että eka kymppi tuli 1.5 minuuttia kovempaa kuin viime vuonna. Ja Ylläsjärvelle tullessa alkoi vähän olla nihkeä fiilistä. Meni aika taisteluksi loppuun ja tuli toi polkijuoksua perusistuva paha vaiva, tatsavaiva tuossa lopussa kuvioihin. Tuli taisteltu. Pitikö käydä ihan puskan puolella? Piti käydä, joo. Juho, iso on ero seuraavaa. Missä se on? Ei näy. Mä voin kohta katsoa sulle väliä. Ja sinä vasta tajusin, että nyt menee vähän tiukasti. Varmaan pari minuuttia kovempaa tulisi kaikille, mitä viime vuonna. Mutta onneksi siinä kaverit sitten jäi lisää, niin pystyi sitten taistelemaan sen voimin. Miltä se tuntui sinne Ylläksen noussa, kun sait tiedon, että 4.5 minuuttia on ero Luka Kovacsin siinä? No, kyllä se siinä vaiheessa niin kuin tuli semmoinen, että tiedän, että en mä nyt ihan täysin tässä tuu sippaamaan ja tuu voittamaan. Että ehkä sitten vielä kun kuulin siellä kellokkaan jälkeen, että se ero on yli 7 minuuttia, niin sitten se fiilis vähän siinä parantui. Where you go, Luka? 4.5 minutes to Juho. He's fast. He started really, really fast. But you are strong in uphills. Yeah. He's the man of the day. He's the man of Finland. He's a local guy, so he's the champion. I cannot say anything else. Congrats. So I couldn't do anything like push. I also pushed from the start. The tempo was also high for me. So if somebody goes that fast, he deserves it. And you only shake the hand, go home and train more, come back next year. Ja Kufreitur Finlandin osakilpailun voittaja loppuajalla 2.34.44 Juho Ylinen. Mites muuten Kufreitur Finlandin osakilpailut? Sulla on nyt 2 käytynä, hyvin mennyt molemmat. Tuleeko 4 täyteen ja sitä kautta pääset puolustamaan mestaruutesi? Joo, kyllä tarkoitus olisi ne täydet pisteet kerätä, että Nuksiosta maraisten vaaroilla, kun on ruunata sitten Suomen kisakausi. Kiitos, thank you. Look out, the runner on your right.